Vähän hattat alaspäin. Harvenaa. Noin ja selkä. Pikkusen napaa alaspäin. Vedä selkärankaa sisään. Noin. Vähän. Noin ja vähän kyykypäin vielä. Noin. Polvet vähän alemmas. Noin. Suoraan. Miltä tuntuu? Hyvältä! Nyt tulee sivutuuli. Hyvä. Paljon vastaan. Paljon vastaan. Noin. Hyvä. Nyt tulee myrsky. Just. Eläydy. Tunne tuuli. Tunne. Ota tuuli itseesi. Ei pysty! Liian happokasta! Hyvin menee. Tunne tuuli. Tunne. Elä tuuli. Elä tuuli. Ole tuuli. Maali! Hei! Auki!